Suomen kuusensi joulukalenteri on palannut ja tänään te taas päätitte pikkusen keduttaa mua. Nimittäin tänään Rahkon kanssa vedetään Surströmmingiä. Voin paljastaa, että nyt ei naurata. Mä en oikeesti tiedä, miksi te haluatte tehdä mulle näin. Mä ajattelin, että tehdään tämmönen kiva pikku joulukalenteri, että ihmiset sais sitten hyviä rahkareseptejä siitä talteen. Mutta mä veikkaan, että vittu kukaan ei halua ottaa tätä kyllä talteen. Mä oon tyytyväinen oikeesti, jos mä oksennan. Sitä me niinku lähdetään tavoittelemaan tässä. Ei vittu. Ei se varmaan sitten auta, kun avataan tosta noin tää paska. Okei. No niin. Toi haisee vähän pahalle. Toi haisee tosi pahalle. Mutta täytyy kyllä sanoa, että ei haise ihan niin pahalle kuin oletin. Et jotkut niinku oikeesti alkaa yriä tästä pelkästä hajusta jo. Okei, ei mullakaan niinku kaukana tää kyllä ole. Siis mitä ne on tänne tunkenut? Aina kun mä avaan tätä vähän, niin tulee uusi haju. Nyt tuli hevosen paska. Vittu kun näyttää hyvälle. Tää on oikeesti jo sairasta. Mutta en mä kyllä ymmärrä mitä jengi oksentaa jo tästä hajusta. Kyllä mä tosta mausta varmaan kyllä. Otetaan tuolta tommonen kiva pikku silakka tonne joo. Pikkusen lientä kans. Sori, tässä saattaa mennä kielenkäyttö nyt aika rumaksi. Siinä on päivän annos. Omasta mielestä näyttää yllättävän hyvälle. Tää ei nyt jotenkin houkuttele mua. Ei ollut toi niinku ensireaktio nyt mikään ihan silleen paras tästä. Koitetaan vielä. Hyi vitun helvetti. Eihän tää nyt niin paha oo. Joo. Sen verran mitä kärkäsin maistaa, niin ei ollut kyllä mikään paras tähän mennessä, täytyy sanoa. Kun pikkusen puras, niin se suutuntuma ei ollut mikään paras. Ei toi makukaan kyllä mikään henkilökohtainen lemppari ollut, mutta en oikeastaan ajatellut enää syödä. Ja mitäs jos tästä lähtien otettaisiin jotain vähän kivempia? Musta tuntuu, että mä oon kärsinyt ihan tarpeeksi. Ja ennen kuin haukuttamaan kommenteissa vitun nössöksi, niin maistakaa oikeesti ihmeessä itse. Palataan huomenna. Kiitti, moi!